No. I've spotted an enemy sniper north of your position. Heti kun tulin peliin, niin meni ajoneuvoon. Sitten minä räjähdän miina. Jee. Yeah. Mikä se oli? Mihin mä räjähdin? Ei näy mitään, kuka tappoi, kuka killetti näksä. Hirveä räjähdys. Mutta hella. Hei, kato tuolla siellä. Raasti vaan päällä ja... Minä olen urhea javelimies, minä juoksen, hahaha, oh shit. Perkele. Heti sinne tulee helikopteri. Oikeesti. Aina löytää mut jostain. Älä luulekaan C4 mies. Tingon mies. Ja mies ja mies. Olipas köyhä. What are you doing, man? Mitä te puhuu tää äijä? Tää ajaa kiviä päin tällä... Tällä... Mikä tää ilmatyyno alus? Nyt se tais peruttaa. Kauan siinä kestikin. Onkohan tää sokee kenties tää ei jätä jotain? Minäkään en aja koskaan noin huonosti. We're going down! Down. Juoksin tänne vaan täällä. Imme minun granaatti. Joku respawna suoraan mun eteen. Yeah. Minä, ei vitsi, mä tulin korkealle. Tää on sniperi. Mua ammuksetkin lähti. Hei! Sniperi, missä hävis? Ai voi. Se mun sniperi, mihin se hävisi? Mihin mä hävitin sen? Oh no. What the fuck? Whoa, hey, can. Just. Oh no.
Holy shit! Oh no. Oh no. Oh no. Älä huomaa. Ei. Jee! Oi! Perskelee, sitten huuta yhtään. Voi paska. Basket! Oh no! What? Mitä? Mitä toi oli?